Hevi Lauri täällä. Huomenta. Huomenta. Ylösin Lauri kyseessä. Sama mies. Rasmuksen Lauri. Viikonloppuna saatoit Emma Gaalassa nähdä, kun toi biisi eka kerran missään vetästiin laasereiden saattelemana. Meidän nettiradio laulaa sillä lailla ulkomaan kielillä nyt, tai siis nettiradion chatti-ominaisuus, ettei ole koskaan aikaisemmin ollut tämmöistä, siellä on ihmisiä Etelä-Amerikasta ja Espanjasta ja ties mistä, ja Lauri. Niin Paljon terkkuja tyrkkää kyllä koko ajan. Shall we speak? Onko espanjaksi vai Espanjaksi, englanniksi mä heti deletoin espanjan kielit, kun mä ymmärrän siitä mitään. Delete. Someone was asking that what is the idea behind the video. Lähdetäänkö suomeksi kuitenkin? No otetaan suomeksi vaan. Joo. Now we talk about the idea. Pitää tässä vähän tulkata. Okei. Idea oli alun perin silleen, että kun mä olen nyt soloartisti, niin mä ajattelin, että voisi olla tämmöinen yhden miehen orkesteri tuossa videossa, niin kun mä siinä pikkuhiljaa rakentelen tämän Amanda-figuurin kanssa härveliä. Ja vähän tämmönen mad scientist-tyyppinen ratkaisu. Niin, kerro. Joo. Ja sit mä asustelen ton hahmon, ton Amandan kanssa siellä maanalaisessa mökissäni. Että tämmöstä. Että semmoista. No niin. Mutta Lauri, sulla on nyt siis 2 projektia päällekkäin. On Solo, Prokkis, Rasmus. Näkeekö sua enää kotona ollenkaan? Näkee. Joo. Se on vaan järjestelyä. Mutta Rasmuksen hommiin me startataan taas tuossa heinäkuussa. Noi tulee jätkät himaan tuolta maailmalta ja sitten me aletaan vetää tuolla ihan niinku treenikämpälle. Tätä musaa kun me tehtiin, niin tästähän piti osa biiseistä tulla Rasmukselle. Mutta kun tää on tehty niinku syntikoilla ja tietokoneella, niin siitä tulee tietynlaista tämän tyyppistä tuollaista staattista ja tykyttävää ja teknoa ja niin poispäin, kun siinä ei ole sitä skittaa siinä tekovaiheessa mukana. Niin sit mä ajattelin, että me ei nyt pilata sitä Rasmuksen hienoa maailmaa alkamalla vetää tällaista, vaan että mä teen tähän vähän soololevy väliin ja sitten Rasmus-hommat aloitetaan siitä, että pannaan ne pivat kiinni ja aletaan vetää silleen Leveässä haara-asennossa. hikikainalolla meiningillä. No mitäs ne Rasmussen muut pojat sanoo tuohon Solo-prokkikseen? Kyllä Oliko ne dikkaile. mustiksia? No en mä tiedä. Aki oli tuo Emma Gaalas kanssa ja Ei vetänyt lättyä. ei vetänyt lättyä. Joo. Oli kyllä hyvät fiilikset kyllä kaikilla tähän mennessä. No niin. Eikö sä ollut, Lauri, jossain vaiheessa aika pitkän aikaa juomatta alkoholia? Joo, Onko se vieläkin? Onko vielä ollut? on vieläkin. Miten kauan mennyt? Onko se Pari vuotta. Pari vuotta rupeaa olemaan. Mitäs nyt, kun sitten lähdetään teknoa vetämään keikoille tonne keikkapaikoille? Takahuoneessa siideripullot huutaa Laurin nimeä. Ootko sä miettinyt tulevaisuutta? En mä tai... siis mitään päättänyt, että mä oon jotenkin juomatta. Niin, fiilis For pohjalta. the rest of my life. Mä vaan niinku... Tää Ihan tuntuu vaan. vaan niinku hyvältä. Jotenkin ei jaksa katkaista hyvää putkea. Nyt on ollut tosi hyvät hiihtokelit. Ootteko, Lauri, opettanut kotona teidän poikaa hiihtämään? Ei. Mutta luistelemaan vois mennä. Osaatko sä? No mä just eilen mä olin tossa kaupungilla kävelemässä. Siinä on Rautatien torilla tuo luistinrata ja siitä vähän kengät jalassa testasin. Mutta pitäis mennä vähän enemmän käymään tuolla ulkona. Nyt on ollut sillain aika studiopainotteinen talvi. Joo. Mua on askarruttanut tosi kauan, Lauri, kun sulla on nytkin noita sulkia hiuksissa. Niin silloin alun perin, kun sä oot eka kerran noita alkanut laittaa, niin oliko sulla jotain semmoista salmonella pelkoa, kun eikö linnuista voi kuitenkin saada jotain tauteja? Jaa, Niin eiköhän nää ole käynyt semmoisen joku käsittelyn läpi. Toisaalta mä saan näitä kyllä ihan kirjekuorissa ympäri maailmaa. Että Ihan totta. et ties mistä sarskanasta ne on kyynitty. Mutta sä et ole ikinä käynyt millään lääkärillä kyselemässä, että voinko mä käyttää näitä mun En päässä ole jossain käynyt. laboratoriossa Pitäis tutkituttamassa. varmaan Että... Mitä sä meinaat, Lauri, että Rasmus-fanit reagoi tuohon tyylilliseen vaihtoon? No ehkä melodisesti, noin, jos ei noita soundeja kelaa, niin nämä biisithän vois sopia Rasmukselle. Kun mä oon yleensä ollut niistäkin melodioista vastuussa, niin semmoista tuttua maailmaa niistä löytyy. Tämmöistä Suomi-iskelmää aika vahvasti. Mutta toi soundihan voi kuulostaa, mä just teiltä tenttasin tässä tauolla, että miltä se oikeasti kuulostaa. Mä oon ite niin tottunut siihen ja sanoin, että loppulevymatsku on
vielä paljon koneempaa ja ehkä vähän enemmän siitä teknojumputusta. Niin mutta siihen niin tottuu kyllä aika nopeasti. No, tuleeko sinulla koskaan sellaista oloa, tai onko päässyt vielä syntymään sellaista oloa, että takki voisi tyhjitä aika nopeasti? Sulla on 2 bändiä, niin kumpaakin pitäisi vääntää? Niin, mulla ehkä oli semmoinen olo, että niin loppu ideat siihen pop-rockin niin kehittelyyn, kun tuossa on 7 levyä tehty. Sitten tää niin tavallaan avasi semmoisen tulpa. Nyt mulla on taas tullut hirveästi ideoita, mitä Rasmuksellekin pitää päästä testaamaan kesällä. Okei.